Johtamisjärjestelmä kuulostaa todella konemaiselta konseptilta. Olemme sen sijaan käyttäneet sanaa pelikirja ja luoneet sen porukan kanssa yhdessä. Tulokset rokkaa. Ei ole kiva pelata lätkää ilman mitään sääntöjä. Jotain pitää olla, jotta peli sujuu. Nykyään kun ihmisten tulee osata johtaa myös itseään, on hyvä pohtia kimpassa, mitä pelisääntöjä tarvitaan. Pyydä joukko vapaaehtoisia työhön. Saat nähdä, että heitä ilmoittautuu useita. Lyhyissä nettikokouksissa listaatte ongelma-alueet, priorisoitte ne vaikutuksen ja toteutuksen helppouden mukaan. Pieni brainstorm ja pelisäännöt on muotoiltu. Tällä tavalla isketään juuri siihen, mistä tarve on, suoraan ytimeen. Pelisääntöjen parantamiselle on yleensä sosiaalinen tilaus. Asiakaskokemus paranee ja sisäinen kitka vähenee. Enjoy!